Tervetuloa taas uuteen päivään. Tässä on joku 5 kilsaa tullut Vääksyn keskustasta ja tosiaan tämän päivän etappi olisi semmonen 130 kilsaa Vääksystä aika lailla suoraan Tampereelle. Reittinä mennä Evon läpi ja sitten Vehoniemen kautta eteenpäin. Mua silleen hieman ärsyttää, kun tässä Vahun näytössä mulla on tässä karttanäkymässä kenttä, mikä näyttää montako kilometriä jäljellä ja se on masentava iso luku. Mutta mä en saanut mun puhelinta juttelemaan tämän vehkeen kanssa jostain syystä. Ja mä en saanut muutettua näitä kenttiä, niin se nyt on tossa sitten väkisin näkyvissä koko loppumatka. Tässä kävi silleen hyvä tuuri, että viimeiset pari päivää ainakin on ollut etelätuuli, kun mä oon mennyt etelään päin. Ja just tänään se kääntyi niin, että se onkin pohjoistuuli, niin tässä saa vähän takatuuppausta sitten, että helpompi tää. Toki me mennään länteen päin, niin se nyt ei ihan suoraan perästä puhalla, mutta jossain kohtaa kuitenkin pikkasen auttaa. Aika paljon liikennettä tässä tiellä. Onneksi tätä nyt ei oo tässä kuin kilometrin verran toivottavasti. Joo. Ja hyvä piennar. Ei mitään ongelma. Viimeinkin pois siitä. Ei täällä olla kovin pitkä pyörätie tässä. Eiku jaa, jatkuuhan se tuolla. Tässä on näköjään ihan palkittu tie. Vuodelta 99 kilpailuvoittaja. Tykkään sitä, kun täällä on vähän väliä tommosia pieniä bussipysäkkejä. Ja sit jokaisessa on vaan yksi vuoro päivässä, joka menee siitä. Ne on varmaan koulubussia varten, mutta hauskoja silti. Ja sitten alkaa gravel. Tää varmaan kestääkin sitten aika pitkään. No niin, nyt alkaa näyttää hyvällä. Tässä onkin ihan hyvä semmonen varjopaikka vähän evästä. Ei ihan aamupalaksi syödyt 2 banaania ja trippimehu ja sitten semmonen joku kaurapatukka, pidä nälkää pois. Ja matka jatkuu. Tossa Evolla on semmonen, onko se Niemisharju vai no joku semmonen paikka. Mä oon se joskus käynyt aikaisemminkin. Siellä pitäisi olla kaivoni. Ja ehkä kesäkahvila. Mä toivon, että sieltä saa kahvia ja pullaa. Mutta anyway, siinä seuraava ehkä vähän pidempi tauko. Mut sinne on varmaan joku 20-30 kilsaa, jotain semmoista. Tää on ihan kivan sileä tie, mutta sitten kun tulee noita alamäkiä, niin tosi vaikea katsoa noitten puitten varjojen alta, että onko siinä oikeastaan möykkyä, niin ei uskalla hirveän kovaa ajaa, vaikka periaatteessa pystyisikin. Jos tällä kuormalla täräyttää johonkin semmoseen kunnon monttuun, niin voi olla, että hajoaa toi kohdan tarakkasysteemi. Sanon vaan, että onpa kyllä
tosi kiva ajaa tämmöstä varjostettua metsätietä, eikä sillä, että pitäisi ajaa jossain maantien laitaa, mihin aurinko porottaa ihan esteettä. Jaa, täällä alkaa tiet muuttuu vähän epäilyttäviksi. Katoin ensin, että onko tää pururataa tai semmoista, mutta haketta, mutta ei tää olekaan. Ja nyt ollaan kyllä mystisyyden äärellä. Mä oon aika varma, että mun navigaattorissa ei ole reittiä ollenkaan olemassakaan. Tää on jotain Komootin omia. No joo, ei ollut paha. On vähän irtohiekkaa sen verran, pikkasen pelottaa. No kyllä itse asiassa työntää. Mä en luota siihen, että renkaassa on pitoa ihan riittävässä määrin. Muutenkin tekee ihan hyvää välillä vähän työntäessä jaloissa erilaista verenkiertoa aikaa. Joo. Jäljestä päätellen täällä on kyllä muut keinot pyörillä tai jollain moottoroidulla vehkeellä. Jännä tie kyllä, kun tää ei oo niinku metsäkoneuraa, eikä oo mökkiteitä, mutta se on jotain sitä väliltä. Ja sit uutta mysteeriä. No itse tää kyllä näyttää ihan kivalta. Se segmentti taisi loppua siihen. Täytyy kyllä sanoa, että oli aika hieno. Aika hyvä kuntoista tietä. Muutamassa kohtaa oli vähän sillä, että oli irtosoraa niin paljon, että piti katsoa tarkemmin, että miten sen ajaa. Ja sitten oli se yksi, mikä piti työntää ylös. Mut muuta oli just tommoista puiden reunustamaa synkkää niinku mökkiautotietä. Mä tykkäsin kyllä. Koiviston kuja oli se. Vähän kyllä keskinopeus putoo noissa tommosessa. Nyt mulla on keskari 17. Se vaan tarkoittaa sitten, että tulee vähän pidempi päivä kuin mitä ehkä odotti, mutta no on tässä tätä asfalttia kautta tasastakin, että pääsee sitten vähän ottaa aikataulussa kiinni. Eikä tässä silleen mitään aikataulupainetta ole, että perillä ollaan sit kun ollaan. Ainut vaan, että jos venyy, niin pitää sit keksiä enemmän syömistä. Mutta tuskinpa se nyt on kovin ongelma ainakaan Tampereen päässä. Mulla oli tästä reitti piirretty tätä Isotietä pitkin tonne vasemmalle päin, mutta mä tulin tämmöiseen tuttuun paikkaan. Mä ajattelin, että voisin tehdä pienen ad hoc muutoksen. Täältä meinaan menee noita vanhoja hiihtolatuja, tai vanhoja kun ihan nykyisiäkin hiihtolatuja tonne Evo-keskukseen. Se ihan niitä pitkin. Vähän jännempää kuin toi asfaltoitu tie. Joskus noin 10 vuotta sitten, tai jopa enemmänkin, käytiin täällä jollain porukalla
tekemässä semmonen yhden yön yli retki, niin lähdettiin tosta parkkipaikalta, mikä tossa äsken oli. Ja sit käveltiin muistaakseni jostain tästä näin. Ja sitten mentiin sinne Niemisjärvelle, minne mä oon nytkin menossa. Nyt saatoin kyllä ajaa harhaa, mutta ei se mitään. Täytyy kyllä sanoa, että nyt mä en ole ihan varma, minne mä oon menossa, mutta kunhan menee suurin piirtein länteenpäin, niin ollaan menossa oikeaan suuntaan. No, tässä ainakin on noita valaisinpylväitä, niin tiedetään, että ollaan hiihtoladulla. Tekis ehkä mieli jatkaa tonne oikealle päin. Ja nyt tarvitaan kelottua tuolla tiellä. Piti käydä tuossa isolla tiellä kääntymässä. Me niinku oikeesti tultiin vähän jostain tuolta. Tai niinku tätä pitkä oltais voitu tulla. Silloin aikaisemmalla kerralla kun mä olin täällä, niin ton sillan paikalla oli vaan semmoset, että se koko niinku sillan kansi oli revitty pois siitä ja siinä oli vaan semmoset pitkät puut, missä oli nauloja pystyssä. Meidän piti siitä mennä ylittä. Se oli vähän ehkä kyseenalaista, mutta sen jälkeen ne on tehnyt siihen uuden sillan, joka sekin näyttää jo olevan vähän silleen kulahtanut. Täällä on niin paljon autoja, että onkohan täällä toi kahvila auki. Kävin pyörähtämässä siinä päärakennuksen edessä, mutta oli kyllä ihan pimeätä. Vähän ihmetyttää, että mitä on noin paljon autoja, mutta ketään ei näy missään. Tämä on kyllä hienolla paikalla toi Evo-keskus. Just silleen. Montako järveä sinne onkaan? No ainakin pari järveä. Vähän niin kuin joka puolella. Mikä semmonen pöytäryhmä, että ei voi skipata tätä mahdollisuutta. Lyhyt huoltotauko. Sitten jännitetään, että mihin me käännytään. Sitten tänne. Joo. Taas vähän taas sen näköistä reittiä, että saa kyllä punkit tarkistaa tarkkaan tän jälkeen.
Joo, tossa tulee kohta tie. Kai me sit mennään tänne. Kyllä vaan niin hitaan ja päilyttävän näköinen. Tää olisi varmaan silleen alkukesästä tai loppusyksystä aika kiva, kun ei olisi noita heiniä ollenkaan. Näkis vähän mitä tuolla maassa on. Joo, se tie näkyykin siinä. Eipäs näykään. Tukki. Eikö on se tossa se tie? Sitten punkkitarkistus. Ei näy liikettä jaloissa. Tässä olisi vaan voinut ajaa tätä isoa tietä. Ja lähtee oikomaan tuolta. No, tätä se on. Tää lupaa hyvää, että täällä on kioskin viitta. Voisi tarkoittaa, että se on myös auki. Ja toivottavasti sieltä saa jotain syömistä. Edes kahvia. Tääkin näyttää ihan kivalle tää Evon erähuvila. Jo vuokrattavia. Ei ole vain järveä lähellä, mutta paljon oli, että sehän nyt ajaa melkein saman asian. Pitkästä aikaa maantiellä. Tätä saakin sit painaa melkein 15 kilsaa, melkein 16 kilsaa. No eikä siinä hyvä, että saa vähän helpompaa ajettua välillä. Niin ei mene koko päivä tuolla hiekkateillä hidastellessa. Niin tosiaan unohdin sanoa, että kävin siinä Niemisjärvellä siinä kahvilassa syömässä vohvelin mansikkahillalla ja kermanvahdolla ja kahvin. Ja oli kyllä ihan jees. Semmoista pientä energiavajausta rupesi olemaan ja se hillo teki ihan hyvää siinä. Pyörähin sinne myös katsomassa sitä telttailupaikkaa, missä joskus aikoinaan on tullut telttailtua, että miltä se näyttää nykyään. Ja olihan se aika samanlainen kuin silloinkin. Ehkä hiukan masentavaa katsoa vahvuusta, kun kohta 3,5 tuntia ajettu ja jäljellä on vielä enemmän, mitä mä eilen ajoin kokonaisuudessaan. Nopeasti vaihto tämmöiseen peltomaisemaan. Tästä ei olekaan enää pitkä matka sinne suunniteltuun lounaspaikkaan. Toivotaan vaan, että sieltä saa ruokaa. Sitä mä aina kuvittelen, että ollaan tosi lähellä, mutta kyllä se 10 kilometriäkin pyörällä, niin kyllä se puoli tuntia auttaa. Täytyy sanoa, että tää ei kyllä nyt näytä yhtään kivalle. Kauhea ylämäki ja sitten kauhea alamäki.
Ja siinä äskeisessä mäessä oli pari semmoista 10% nousua. Yksi oli ennen sitä, mistä mä otin sen edellisen pätkän, ja sit siinä tuli siinä seuraavassa mäessä sitten toinen. Kyllä aikamoista kiivetä noita tällä kuormalla. Tuntuu, että rupeaa melkein jalat ja niinku pakarat kramppaamaan siinä. Pääsin viimein tähän onks näistä Luopioisten tie? 3 kilsaa toivottavasti sinne lounaspaikkaan. No, sehän ei mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin. Sieltä sai ruokaa vasta 3 jälkeen. Burgereita siis, ja kello on nyt vasta jotain 1:30. Niin piti siinä sitten ottaa munakroisantti ja korvapuusti ja kola. Niin siinä oli mun lounas. Ehkä niillä nyt seuraavaan kesäkahvilaan asti pärjää. Tämä oli kyllä hyvän kokoinen korvapuusti, että ei sitä nyt varsinaisesti niin kuin nälkä jäänyt. Tää oli hyvä kun kerkes liikkeelle lähteä, niin tässä on heti seuraava kahvila ja saman tien. Olisipa karaoke illalla. No ehkä nyt ei tällä kertaa. Se Luopioisesta Pälkäneen menevä iso tie oli vähän inhottavaa ajaa, kun siinä oli tosiaan vaan se 20 senttiä tiennarta viivan oikealla puolella. Ja sit siinä oli sulkuviivaa koko ajan. Eli se oli aika mäkkistä. Niin sitten autoilijoilla ei hirveästi tilaa. Ja vaan yksi tukkirekka meni ohi. Se oli kyllä aika kuumottava kokemus. Tässä olisi pitänyt palata takas tuohon isolle tielle, mutta mä en nyt oikeastaan haluaisi. Niin tehdään vähän kiertoreittiä täältä, mutta tää ei ehkä ihan hirveästi pidennä matkaa. Niin ainakaan ei tarvii ajaa tossa isolla tiellä autojen seassa. Tämähän on heti paljon parempaa. No niin, Kukkolastahan löytyi mielenkiintoinen vehje. Tommonen vanha kyläkeino. Siinä on kyllä potentiaalia vaikka mihin. Joo, täällä vissiin järjestetään jotain ihme tapahtumiakin, että tonne pääsee kuka tahansa sitten keinumaan isommalla porukalla. Nyt olisi vääjäämätön paluu tuohon isolle tielle. En kyllä odota tätä kovin innolla. Tuntuu olevan, että siinä on vielä enemmän liikennettä kuin mitä oli tuossa aikaisemmin. Katsotaan saadaanko me Aapiskukasta jotain syömistä. Siellä nyt ainakin on hese, jos ei mitään muuta. No niin, Aapiskukassa oli ihan hitaasti porukkaa, niin otin siinä sitten vaan Heisburgerista kerrosaterian. Ehkä sillä nyt kotiin asti selviää. Sain aukko alle 40 Tampereelle. Vähän on kyllä tää aikataulu venähtänyt, kun kello alkaa olla kohta jo 4. Tai siis, aikataulu ei ole venähtänyt, mutta syöminen venähti.
Sitähän ollaan jo melkein Tampereella. Nopea pitstop Pehoniemellä. Oli sitä pakko ottaa jäätelö, kun semmoista oli tarjolla. Viimeinkin pois tuolta isolta tieltä. Täällä on kyllä hienot maisemat. Tossa kohta käännetään tonne gravel-osuudelle, niin sekin on ihan hieno tää Leivintie. Kohta tässä käännetäänkin tonne Saarenmaan tielle, mikä menee Hervantaan Kangasalta, ja sitä on kyllä tullut tässä keväällä tai alkukesästä jauhettua ihan riittävästi, että kun kotoa lähden, niin se on yksi harvoja teitä, mihin pääsee 10 minuutissa, ja siinä ei ole yhtään liikennevaloja eikä mitään muitakaan risteyksiä, missä oikeastaan tarvitsisi pysäytellä, niin se on ihan hyvä, jos haluaa jotain intervalleja tai tempoa tai jotain käydä ajamassa. Mutta joo, tästä kotiin onko nyt sitten todella tuttua tietä. Niin tosiaan, ja tämähän on myös sama reitti, mitä Pirkan pyöräilyssä ajetaan tuonne Kangasalan suuntaan. Eli niin kuin vastakkaiseen suuntaan, mihin mä oon menossa. Tässä ei enää loppumatkassa mitään kovin mielenkiintoista on, niin mä voin tässä nopeasti vilauttaa statseja. Eli kokonaismatkaksi tulee joku noin 136 kilsaa. Kokonaisaika tällä hetkellä 8 tuntia, no se varmaan menee 8,5 tuntia. Siinä on siis tauot mukana. Ja ajoa oli 6,5 tuntia, eli noin 7 tuntia. Eli 1,5 tuntia istuttiin tauolla. Kyllä siihen koko päivä meni.